Terve! Mennäspä pitkästä aikaa tehdä kirveen kunnostusvideon. No, yhden tehnyt aikaisemmin ja siitä nyt on jo pari vuotta kohta ja aikaa ja siitä on tietenkin taidot ja tiedot kehittynyt, niin nyt olisi tarkoitus tehdä uusi video vähän päivitystä edelliseen ja siitäkin on tullut ihan hyvästi ja aika paljon palautetta. Tietenkin monenlaista tien näin ja miksi et tien nuin ja näin, mutta jokainen tekee omalla tavallaan. Omalla tavallaan ne mitä tekee ja meinasin, että tässä on näitä muita kunnostettavia teriä samalla mitä tien. Tässä on tämmönen aika loppuun hiottu Pilnäsin 612. Hamarvet on ihan kohtuukuntoinen. Vähän on hakattu, mutta terä on hangattu. Voi sanoa, että teräpala alkaa olla aika lopussa, niin tämän voisi kunnostella tässä pikkuhiljaa. Eli teritellään ja muutenkin hiottaa silostellaan käytännössä tätä. Näkyy käytetty alasimena ja vasarana niin kirvetä yleensäkin työkalujahan ne on. Ja tämä 612 on tämmöinen niin sanottu koulujen veistokirves, eli tämä on vähän se niin sanotusti painavampi malli. Tästä on se 611 kanssa olemassa, eli se on vähän pienempi. Tehdään tähän varsia. Ajattelin varren tehdä tosiaan saarnesta. Saarni, miten sitä nyt sanotaan. Minä puhun saarniksi. Täällä sitä ei kasva, mutta on saanut hommattua sitä tuolta etelämästä tuttuilta ja tehdään semmoisesta varsi tähän ja tosiaan teräpala uusi jousiterästä. En ahjohitsaa sitä, vaan tien ihan kunnon seivaukset, pisteet siis ja puikolla kiinni. Ja miksikö en ahjohitsaa? No, sitäkin on tehnyt pariin terään, mutta ajattelin, että jos teen tämän myyntiin, niin siitä ei kukaan, mä sanon, että 98% ostajista ei maksa sitä lisää, minkä se työ tekee siihen. Että mä sen ahjossa hitsaan kiinni sen teräpalan, eli puikolla. Ihan saman on kestänyt ainakin omissa käyttökirveissä, kun hitsattuna on ollut ne terät. Niin siispä semmosella. Eli tavallaan vähän helpommalla. Mut. Katsellaanpa sitä lisää sitten. No niin, siinäpä on taas näitä suojavarusteita. Naamarie, suojalasit, korvatulupat tällä kertaa. Eli puhistan pelkällä teräsharjalla. Nyt en käytä edes PT40, ei tarvitse tähän. Ja välillä on käyttänyt ja välillä en sitä. Että kyllä se ehkä auttaa, jos vähän liottaa, mutta nyt en ole liottanut tätä. Niin pyyhkästään tästäkin ruosteet vähän joka puolelta pois, niin näkee paremmin, onko sillä halakkeamaa tai muutakaan kollaa tai semmoista, mutta tämä nyt ei ole maalattu, niin tästä nyt aika hyvin näkee, minkälainen terä tämä on. Siinäpä se terä on nyt suurin piirtein ruosteet otettu pois ja leimat ihan kohtuulliset. Mallinumero erottuu, Pilnäsin teksti ja kruunulokkoa ei näe, mutta se väärin muista, niin ennen se kyllä kaikissa olekaan sitä. Että Amaraa on koputeltu niin kuin näkee, mutta tämä on ihan hyvä kuntoinen ja silmäkin on aika lailla suora, että ei ole se mennyt läjään. Tuo sisus pitää vielä pyöritellä teräsharjalla. Sisus pitää pyöritellä vielä teräsharjalla läpi. Mut siinä lähtökohdat. Niin, jatketaan kirveshommaa ja tässä on tosiaan tämä Pilnäsin 612 veistokirves. Eli tämä on se vähän isompi, painavampi versio, mihin on tarkoitus tehdä uusi terä. Ja ne on aina terittänyt ja
jonkunnäköisen piirustuksen tehnyt siitä mitä tehdään. Ja tuossa on suurin piirtein entisen terän mitta ja tuossa uusi. Se nyt ei ihan noin leveä ole alun perin. Pilnäsin takkeita kuvastossahan se on 65 milliä, mutta mullakin on tuolla hiottuja teriä, missä on noin 70 milliä terän leveys, eli vaihtelua. Eikä tähänkään nyt ihan tarin näin tulla, se riippuu miten tuo on kääräntiä, mutta suurin piirtein tämmönen työpiirustus aina tehdään ja näitä on tullut sitten tehty. Nämä on niin kuin tehtyjä tähän mennessä, mitä on tuusannut. Kaiken näköistä. Tuossa on 14.2 näkyy ja no kuitenkin semmosia näitä on ja tässä on nyt tähän. Tässä. Eli tähän uusi teräpala. Entinen pitää varmaan ottaa tuosta pois, leikata ja tehdä seivaus eli viiste ja sitä rattoa. Pitää ruveta kahtelemaan se teräpala tuolta nyt. Löytyy valmiiksi pätkittyjä ja tuossa on johon ollut tulossa jo. Eli tuo on jostain kuorma-auton lehtijoustista tämä ja liian iso ei tarvi sitä. Tässä on jostain isommasta kirveestä, muistaakseni jostain Pilnäsi 12.1 on lyhyeksi siihen käynyt, niin teräpala, miksi ei voisi tästäkin riittää. Kun mut. Sitten olisi täällä Ransetin lehtijousta. Tuossa on myös samasta pätkä. Tuosta voisi takkoa vähän ohuvemmaksi ja leveämmäksi sitten tätä teräossaa, niin ei sitten tietenkään niin paljon tarvi hiijaakkaa, kun se on valmiina vähän sinne päin. Niin. Tuossa siihen voisi olla soppelipalanen. Ei varsinaista mitään pajaa ole, että mulla on alasin ja ahjorattori tallin nurkassa ja niitä siinä siirtelee vähän, että eli ulkotila ja nyt on 6 astetta pakkasta ja pohjoistuuli aika nasakka, mutta eiköhän se lämpi, kun ahjoon tulet saahan. Niin. Aha, vähän ruostetaan. Mallataan vähän, että miltä se näyttää. Leveämmän puolesta voi riittää ja paksuuskin alkas olla ihan kohtuullinen. Tuossa pitää riittää mitta semmoseen 14,5 senttiä hamarasta terän kärkeen. Karkeasti otetaan mitta tuosta. Niin. No tuohon jos tulisi, niin menisi 16, mutta ei tarvitse olla niinkään pitkä. Että hamaraa nyt pitää jonkun verran fiksata, mutta se ei paljon sitä kasva. Niin. Sanotaan, että jos 15 sentin luokkaa sopi hamarasta terän kärkeen, niin ihan hyvä on. Terän leveyttä tällä hetkellä joku 7,8, eli
Siitä on hyvä laskea vaikka 70 se suurin piirtein. Nyt leikellään tässä vähän katon alla, kun ulkona saattaa tuommoista alijäätynyttä vettä, niin ei siellä kehtaa rälläköjä. Ja tässähän nyt näkyy, minä tätä rälläkän teräsharjalla vähän kiilotten, näkyy tämä teräksinen teräpala, miten tämä menee täällä. No, näkyy jos näkyy videossa, mutta tuossa se nyt suurin piirtein menee. Eli rälläkällä vähän raakasti tästä näin poikki ja tehdään siihen viiste. Viisteet tehty ja suurin piirtein se näin tähän asettus, pitää katsoa miten tuo linja tuolta ja tämä menee, niin siinäpähän sitten sovittelee sitä ja jos käännetään näin päin, taas en tiedä miten se näkyy, ei se ihan näy videolla kameraan, mutta aika hyvin tulisi tuolleen. Terä on pikkusen paksumpi täältä kuin tuo, semmoinen se on tarkoituskin, eli vähän joutuu hiomaan, mutta moni pieni terä, että se ei haittaa tuon vertainen hiominen. Johonkin varmaan tuohon se tulisi. Näin. Videon kahtossakin löytyy varmasti aina niitä, ketkä ei noin. Se pitää ahjo hitsata ja niin kuin tuossa alussa sanoin, niin olen laittanut hitsaamalla, jos esintien myyntiin tämän, niin siitä ei kovin moni ole valmis maksamaan sitä lisää, minkä se työmäärä siihen tekisi. Mulla on itsellä ollut 12.1 teritetty tälleen Pilnäsi 7. Ne on nyt ollut 2 vuotta halonteko käytössä. Samalla lailla teritetty, puikolla hitsattu kiinni, kunnon seivaukset eli viisteet. Ainakin vielä on kestänyt kaupapölökkyihin takkoon. Sitä 7 muistaakseni hakkasin tässä alasimellakin ihan kokkeeksi, että pysyykö se teräpala. Ja kyllä sen pysyy ja on se halohakkuukin kestänyt, niin siksipä hitsaamalla. Ajattelin, että niin hienompaa, kun se olisi tehty silleen niin kuin oikein. Ja voinpa tehdäkin tässä jonkun kirveen, mitä seuraavaksi on tulossa, niin ahjo hitsaamalla. Mutta niille tulee sitä hintaa tosiaan sen verran, että ne jääpi sitten itselle. Ja saattaa se jäädä tämäkin itselle. Katsotaan nyt minkälainen tästä tulee. Tämmönen sepustus tähän väliin. Ohut terä pysyy parilla pisteellä kiinni sen aikaa. Vaihdetaan konetta ja terämennön ahjoa vähän esilämpiämään nyt. Niin ei tarvitse kylmää raottaa niin paljon hitsata. Siitä ruvetaan täyttämään nyt viistettyä hurraa pohjaan, vei jo jonkunnäköisen luirun siihen ja nyt jatketaan. Rungon suojasin vähän rautapalolla ja tuolla, että ei turhia roiskeita tuu. Tällä vehkeellä niitä tullut ainakin tämän hitsikoneen säätöillä. Niin ui. Savun hälvettyä tarkistamme. Tämä nyt on tämä minun hitsupaikka, tämä väliaikainen, niin tämä on vähän tämmöstä. Pihalla olisi parempi tehdä, mutta nyt sillä sattaa vettä edelleen. Niin
terän muokkausta hitsauksen jälkeen. Terä hitsautui kiinni ja pahimmat orkoset täytelty ja hiottu ja ihan normaalilla tuommoisella rälläkän hiontalaikalla. Ja nyt olisi tarkoitus sitten vähän tasata tätä tasaisemmaksi. Niin mulla on se pari erilaista vaihtoehtoa on näille laekkoille. Ja tuossa on tuommoinen, mikäpähän liekkää, puuilosta halapis. Tämä on vähän joustava tuo fiiberilaikka-alusta ja sitten on 3M kova alusta. Tämä on pikkusen kulumassa tuo. Tätä mä en ole vielä kokeillutkaan. Eli kokeilla hioa vähän suoraa pintaa tuohon terään ja teräpallaa pitää varmaan vielä ohentaa ja hioa ohuvemmaksi muutenkin, että se on vielä aavistuksen paksumpi kuin mikä on tarkoitus siihen tulla. Niin. Täytyy sanoa, että olipa todella hyvä laikka tuo 3M. Niin sanottu kovaa laikka. Eli pitää vaan muistaa antaa jäähtyä. Mennään tuo paperipalla, kun liian pitkään tuloo hiottua. Niin samoin lämpiähän se tuo teräkin, mutta ei se nyt sinänsä tässä haittaa. No niin, terä on tällä mallilla ja pientä paikkailua on täällä vielä ja karkeasti vähän muotoili jo tuossa. Terä pitää vähän lyhentää vielä, niin pääsen sinne 15 sentin mittoihin, mitä vähän ajattelinkin. Ja tämä menee jonnekin 7, 4 ehkä katsotaan. Varaa on kaventaa vielä. Seuraavaksi pitää ruveta hamara korjailemaan. Mitähän se tuo koira rupesi tuossa haukkumaan? Kärppä mahtaa liikkua nurkissa, kun sinne päin näkyy haukkuvan. Ja tuollapa taas jo vilahtaakin näkyy. Mutta hamaran korjuus, eli hitsausta. Nui, nyt on rälläkkähommat tuolta osin tehty ja tarvitaan viilailemaan hamaraa siis. Karkeammat hitsaukset ja rälläköinnit tehty ja hamaran muotoili jo tuohon ja loppuja sipostelin viilan kanssa. Ja teräkin on nyt aika lailla alkaa olla kuosissa. Paksuutta on, mutta se hiottaa vasta sitten karkaisun jälkeen, että aika ylös joutuu ottamaan tuo hiomisen tuossa, että saapi tämän sille tasaiseksi. Aika lämminkin on vielä, mut semmonen. Ai niin, pitihän mulla tässä
nostaa ja mittailla tätä, mitä tämä nyt on. Hamarasta terän kärkeen 16. Terän leveys tällä hetkellä 7,4. No joo. Tämä on aavistuksen pitkän ottainen veistokirves. Tässä varraa ajattelin, että jos se siihen edes 15,5 lyhennän. 15kin miksi ei, mutta eipä tämä nyt tietenkään alkuperäistä vastaa ihan, niin voin tähän jättää pidemmänkin. No nyt on kirveen terä sillä mallilla, että kevyet teräviisteet ajon vielä rälläkän hiomakivellä. 3 milliä on jäljellä tuossa, ettei ahjossa pala tuota, kun lämmitetään. Niin terotetaan sitten, kun on karkastu, niin terää vasta, mutta nyt on tosiaan sen aika, että ruvetaan tekemään pinta tähän vähän, kun tämähän on nyt kiilotettu ja tämmönen, niin omaa silmää ei ookin iskessä jää. Hamarakin on rälläkään hioma kiven jäljeltä, niin tehdään vähän erinäköinen pinta siihen. Ja se on tietenkin se salainen vaihe, mitä ei näytetä ainakaan vielä. Katsotaan sitten. Mutta semmonen on nyt. Sen jälkeen ahjoon edelleen ja punahehkuun ja pannaan vuorokaudeksi normalisoitumaan tuonne. On tuhkasankkoon laittanut sen. Jäähtyy aika hitaasti siinäkin, kun on ihan täys sankko tuhka ja sinne kun pyörittelee, niin tähän voisi laitella samaan nippuun, vaikka sitten on rautaa tai muuta, että se jäätyisi hitaasti, mutta minä olen käyttänyt tuhkaa ja on se nyt toiminut siinä, niin ihan riittävästi. Nyt siinä olisi punaista rautaa. Pintaa ajettu siihen ja en tiedä näkyykö, mutta pannaan se tuhkaan tuonne. Noin. On vielä kansikin. Elikkä vanha maalipurkki, missä on tuhka, niin siellä se sopi nyt huomiseen asti olla. No niin, se on vuorokauden ollut terä täällä normaali soitumassa tuhkassa ja katsotaan, tähän löytyy meidän naulakin. Tuhkat pois tuon takia. Vähän puhistellaan. On tarttunut kiinni. Karkasua vaille. Tosiaan eilen tein tähän vähän pintaa sitten, että ei ole niin rälläkällä hiotun näköinen. Niin nehän on tietenkin niitä salaisia työvaiheita, mitä ei paljasteta. Kun ei pukinpajasta Mattikaan niitä paljastanut, niin minäkin jatkan samalla linjalla. Ja en näytä niitä tässä nyt. Jokainen kokeilkoot omanlaisensa menetelmän siihen. Mutta siitä karkasuhommiin sitten.
valmiina karkassuun ja terä on tuolla kuumenemassa ja sen kokeilen magneetilla vain, ei sen tieteellisempiä vehkeitä ole käytössä. Ja siinä on ruokaöljyä ja ainakin tähän mennessä on saanut sillä semmosen mukavan 50-55 HRC kovuuden, kun on sillä karkassut terät, niin jatketaan nyt. Siitä lähtee. Ja tuo karkastava osa, eli teräpala, niin tuonne öljyyn. Ei se nyt ole varmaan niin justi, eikä olekaan, vaikka se vähän enempikin käypi, mutta tämmöistä eistakasta heiluttelua. No. Munkkirasva haessa. No vappuhan se on kohta, niin eikö sitä munkkia silloin kärrytellä. Joo, ja nämähän on sitten tämmöisiä meikäläisen itse oppimia muilta seppiltä. Itse en ole mikään seppä, vaan ihan tämmönen kotitarveharrastaja vain. Niin sieltä opittua ja katsottua ja lainattua. Ja nettihän on pullollaan näitä sitten. Teko ja karkasu. Joku tekee hienommilla vehkeillä ja tarkemmin. Mä oon tehnyt näin ja se on ainakin riittänyt toistaiseksi vielä näihin. Noin. Sitten vähän teräsharjalla tuota palokarkkaa pois. Pysyys tämä terä tässä. Noin. Siihen olisi karkaisu tehty. Sittenpä olisi karkaisun jälkeen terälle tehtävä päästö. Ja mulla on tämmönen vanha sähköuuni. Ei sen hienompi. Siellä jonkunnäköinen mittari, mikä näyttää noin lämmön. Mutta voisi käyttää digitaalia ja muutakin siellä mittarina, mutta minä olen käyttänyt tuota ja kirpeällähän riittää se 50-55 HRC kovuus ja sen nyt on saanut suurin piirtein tehty ja pari tuntia pieni. Joku pitää tunnin, mutta minä olen pitänyt pari tuntia sitä tuolla ja kai se toimii ja on toiminutkin. Ainakin tähän mennessä. Mutta tämä on vähän tämmöistä harrastepohjasta. Niin. Mut sitten testataan. Minkälainen kovuus siihen tuli. Niin. Mulla tulee semmonen viilasarja. Muutapasta ei oo meikäläisellä eikä normaalistikaan mitään HRC-testereitä joka pohjalta levyn nurkista. Niin se riittää ihan hyvin näyttämään kovuuden. Sielläpä on 2 tuntia mennyt 200.
asteessa kirpeen terällä ja uuni sammutettu ja nyt se sopi siihen jäädä jäähtymään. Ja seuraavaksi sitten terään sinistystä ja sitten terotusta ja sitä rattaa. Nytpä päästiin sisätiloihin ja täällä on tämä minun värjäämö kautta sinistyspiste, sanotaan työpiste, niin täällä ruvetaan puhistamaan ja sinistämään tämä terää nyt ja asetonilla puhistan terään ja sitten otetaanpa tuolta pannaan tällä kertaa supersiniä sinistysnestettä. Tämä on ihan hyvä. Oikein hyvin toimivaa tähän hommaan. Ja täällä on happaa ja tuokka ei ole oikein semmoista, tuo asetoni semmoista suositeltavaa hengittää, niin laitan naamarin päälle, niin siitä en kehtaa paljon höpötellä sitten. Niin. Otetaan pikkupätkät siitä talteen. Tuossa mulla on liesituuletin, niin paan sen vähän päälle, niin vähän vettää jotakin huuroja eteeseen. Naamarilla sitten suodatetaan loput. Kaasusuodattimet on käytössä. No sitten sinistys itse levitän pensselillä. Ja tuotahan sinistysainetta ei kannata ottaa suoraan tätä pullosta, vaan se sitten sekoittuu muuten. Niin tyhjenneen pullon korkki on vähän lirauttanut ainetta. Tätä ei sitten kannata kaattaa enää tuonne takaisinkaan, että se ei ainakaan parannettua aine, kun niitä sotketaan keskenään. Eli puhasta ainetta pullosta ja aina eri astiaan kaajetaan, mistä sitä otetaan pensselillä. No sitten kun on sinistetty tuo terä sinistysaineella, niin se on happoa ja se pitää neutralisoida sitten, ettei se jatka sitä roostumista. Ja kun sanoo, että öljyäminenkin riittää, voi olla, että riittääkin. Itse käytän ruokasoodaa ja pesen siinä sen terän. Voi käyttää lämmintä vettä, kuumaa. Se ehkä nopeammin sitä terästä se kosteus häviää, mutta minä käytän kuuma ilma puhallinta siinä vähän. Kuivaan sillä ja sitten öljy. Samoin kuin tuohon sinistykseen, niin sitä terää voi lämmittää. Se ehkä nopeammin kuivuu se aine.
sinistysaine, jos esim. Laittaa useamman kerroksen. Minä nyt näillä näkymin laitan tuohon yhden kerttuuden vain, että se aika lailla riittää, mutta en lämmittänyt sitä, samoin kuin en lämmittänyt vettäkään, en ole nähnyt, että siitä nyt olisi hyötyäkään. Ei sitä ole haittaakaan, jos se lämmittää, mutta ei juuri hyötyäkään, niin huoneen lämmössä aika lailla kuivituu sinistysaine noin 10 minuutissa, niin sitten se riittää. Sitten on pessy vain pois. Vanha hammasharja. No ihan nätä käsiin tai millä pähän. Minä olen käyttänyt tätä hammasharjaa. Ja tuossa varmaan näkyykin, etten koko terää en sivele sinistysainetta, kun tämän teräosan niin mä kiillotan tätä vähän, niin turhaan mä siihen laitan sinistysainetta sitten. Sen mikä tuli, niin sapi riittää, mutta sitä en niin erikseen sinistänyt ennen. Harjalla hankkaan vaan joka kohdan ja sillä, että se on täällä ruokasodan veessä, niin se riittää. Ja on riittänyt ainakin tähän asti. Tässä näkyy näitä joitain kohtia, tuossa on niin kirkkaana. Ei vain ota sinistysaine. Vaatis ehkä toisen kerttuuven, sitten voisi ottaakin, mutta ei haittaa, jos siinä näkyy tuommoista. Ja itse asiassa mä vähän tätä taian teräsvillalla sitten vähän pyyhkiäkin pahimpia kirkkauksia pois. No, terä on kuivattu ja sitten öljytään oikein huolellisesti. Eli mulla on tässä aseöljyä ihan pullussa. Siitä vaan reilusti kaikille pinnoille. No tuonne terän silmään en sitä laita kuitenkaan. Siellä on kuitenkin jonkunnäköistä ruostetta edelleen vielä. Vaikka teräsharjalla sitä pyöritinkin, niin kaikki ei lähde pois, mutta ei tarvi sinne öljyä. Ne tulee varsi sitten. Nyt se saapi olla öljyssä hyvää aikaa ja huomenna jatkaa sitten. Sehän seuraavaksi on terän teroitus ja varren teko tietenkin. Ja no sitä ennen kokeillaan vielä kovuus, miten karkaisu onnistuu. No sehän olisi voinut tätä ennen tietenkin tehdä, mutta voidaan se tehdä jäljestäkin tuossa. Näin. Niin, sittenpä kokeillaan se karkaisun kovuus, mikä olisi pitänyt tehdä jo ennen sinistystä, mutta se unohtui siinä, kun oli sitä muuta hämmennystä tuolla pihalla. Mutta eihän tämä niinku myöhäistä edelleenkään ole, että ainoa jos karkaisu olisi jotain ihan muuta, niin pitäisi tehdä uudestaan se. No niin, mulla on tämmönen Tsuposan, joo, japanilainen 6-osainen kovuustestiviila setti. Tämmöisellä minä kokeilen näitä. Se on karkeasti ohjata vähän miten tehdään ja sehän sanottaa, että aloitetaan testi mustalla viilalla eli 65 HRC ja tapa tähän näin ja jos se merkkaa, niin se on vähempi kuin 65 niin kuin oli. Joo, 60 merkkasi. 55.
eipä enää oikein kunnolla. Sitten 50. Ei merkkaa. Eli kaiken järjen mukaan terän kovuus pitäisi olla 50-55 HRC väliin, mikä on kirveelle ihan auttava. Mä oon kokeillut noita Pillinäisin vanhoja kirveenteriä kellokoskia, niin samaan väliin menee niissäkin. Tämä pikkusen piirtää. Mut tämä liukkuu jo, eli siihen väliin on karkasu tullut. Eli sitä myötä katse on onnistunut. Varsi hommaa seuraavaksi.